kameran valinta määräytyy osittain siitä just aiheesta myöskin, että jos mä kuvaan asetelmaa, jossa kaikki pysyy paikallaan ja on tärkeää toistaa just hienoja yksityiskohtia, hienoja sävyjä ja niin poispäin, niin silloin mä voin käyttää tämmöistä isoa kameraa, jossa on laakaa filmin negatiivi, jossa nämä asiat onnistuu helpommin. Ja kamera voi olla jalustalla ja se työskentely on hyvin hidasta. Ja joka aiheesta niin riittää, että mä otan yhden tai kaksi negatiivia. Sitten mä pidän pimiön atmosfääristä. Se on semmoinen rauhallinen paikka, jossa niin kuin omaa aikaa tehdä kuvia. Eikä ole niin kuin hirveästi ennalta määrättyjä parametreja, että miten kuva valmistuu. Tietysti tietyissä rajoissa, mutta pystyy kuitenkin improvisoimaan ja kokeilemaan, että mitä siitä tulee. Se on mun tapauksessa kyllä aina luonnonvalo jossain muodossa. Hyvin harvoin se on suora ja kova auringonvalo. Se on aika vaikea hallita. Jos aurinko paistaa, aurinko on matalalla aamulla tai illalla, mutta hyvin usein sillä, että aurinko on pilvessä. Vielä parempi tietysti, jos on vähän sumua ja näin. Mutta se valon karakterin tarkkaileminen, niin se on kyllä kiinnostavaa. Ja mulla on tiettyjä esineitä, jotka aika usein näyttää toistuvan mukavissa. Tiettyjä vanhoja laseja, juomalaseja, kananmunat esimerkiksi ja tämmöiset asiat, ikkunat joskus. Sitten mä oon kuvannut paljon tällä niemellä, missä me asutaan, niin, joka on mulle tuttu siis ihan mun lapsuudesta saakka. Niin samoja paikkoja, jotka ei koskaan toistu ihan samanlaisina, jos on herkkä sille, että mikä on valo, mikä on aika, mikä on vuoden aika, kaikki on koko ajan erilaista. Et se, mikä niinku mua inspiroi ja saa mut liikkeelle, niin se on nimenomaan, se on valo ja se voi olla paikka ja se hetki. Et nämä kolme asiaa niin on ne, jotka enemmän kuin mikään muu. Mua kiehtoo semmoinen myös itämainen tapa suhtautua siihen asiaan, että on olemassa mestareita ja sitten tarkoituksena on mahdollisesti niinku toistaa että mestarin tekemää työtä ja syventää sitä niinku edelleen. Sen sijaan, että päämääränä keksi jotain uutta. Valokuva istuu kirjan sivuille harvinaisen hyvin. Se on niin kuin erittäin kiinnostava tapa yhdistellä kuvia, saada ne keskustelemaan toistensa kanssa. Kun mä kiinnostaa valokuvan materiaalisuus ja valokuva esineenä, niin siinä se niin kuin tavallaan huipentuu myöskin, kun sen yhdistää kirjataiteeseen. Mä kiinnostaa myös typografia ja tämmöiset asiat ja valokuvan yhdistäminen tekstiin. Kirja on mun mielestä silläkin tavalla kiinnostava valokuvan esittämismuoto, että se on niin paljon pysyvämpi kuin näyttely. Näyttely menee yleensä kuukaudessa, niin sitten se on ohi. Mutta kirja vaan pysyy ja pysyy tavallaan ikuisesti. Sen voi aina ottaa uudestaan esille. Katsoja kohtaa valokuvan, niin se on paljon intiimimpi tapahtuma kirjan kautta kuin jossain julkisessa galleriassa. Siis mun kohdalla ei varmaan mikään muuttunut miksikään. Että kyllä mua kiinnostaa luultavasti silloinkin vielä ja samat asiat kuin tähänkin mennessä. Pienimuotoista tekemistä, puurtamista, kuvien tekemistä yksinkertaisesti.